Mä en tiedä mitä mä tämän sanoisin, kun minulle kaikki tämmönen on vähän vierasta. Nyt vähän kaduttaa, etten suostunut mukaan niihin Aadan leffamaratoneihin. Niistä olisi varmaan oppinutkin jotain. Emme osaa hymyillä salaperäisesti, vinkata silmää tai keimailla menemään niin kuin vaikka Aada. Minä osaan ajaa radan alle minuuttiin, sit korjata sen moottori, jonka Matias hajottaa joka viikko. Sinä ajat radan aina paremmalla kierrosajalla kuin kukaan muu. Sinä olet täydellinen koko ajan. Emme muista hetkeäkään, milloin et muka olisi ollut täydellinen. Silloinkin kun kiroilet temppuilevaa autoa, sinä olet täydellinen. Ja silloin kun naureskelet Matiaksen toilailuille, tai oot vaan ihan hiljaa. Löytyykö sitä? No ei löydy. En mennyt tänään edes lähteä ollenkaan radalle, kun on ollut niin huono sää koko viikon. Satanut vaan vettä. Jep, ihan kauhea sää. Ja telkkarissa sanottiin, että jatkuu vaan. Ja ei näyttänyt sinun kurvailua ainakaan haittava. Oli sen verran hyvännäköistä meidän on. Vai mitä Matia? Juu. Mennään takkiin meille päin. Äsken sanoit, että siellä olisi pizza. No sit me mennään. Moikka! Moikka! No sä oot nyt ihan omissa ajatuksissa. Sori. No ei se mitään. Tai siis kuka nyt jaksaisi kuunnella ehkä lääkiselityksiä ihan koko ajan. En vaan jännittää ja on sikana tulokset. No mut hei, jos sieltä sinne pääsee, niin kuka siitä? No, Eetu. Ai niin. No ei. ei. Siellä treppeillä? No käytiin. Ja sanotaanko, että se tunki käsiä jokaisen koloon mitä löysi. No en tiedä, ihan sairas tyyppi. No on. No entäs siellä? Onks sinulla ketään jätkää kiikareissa? On, Soe on. Eikö siellä Tinderissä ole? Ei, mä olin siellä 20 minuuttia. No entäs siellä Karttivalla? Ei, siellä varsinkaan ei oo. No huomenna mennään rannalle. Ja sit jos Eetu on siellä, me voidaan ottaa jonkun kroatialaisen jätkän kainalo ja me voidaan syöttää toisillemme viinirypäleitä. Ja sitten Eetu näkee sen ja sit se tappaa itsensä alkoholilla ja sit se vanhemmat itkee sen audalle. Ja minä oon onnellinen minun kroatialaisen miehen kanssa. Ok, mennään. Mis vitussa se on? Moikka! Onks siinä Iisan äiti? Joo, Aada tässä moikka. Minulla on kaikki numerot mennyt ihan sekaisin puhelimesta, niin ihan varma kelle oikein puhuu. Joo, moi. Niin kysyisin sitä, että onks sinulla mitään tietoa Iisasta, kun meidän piti nähdä tässä rannalla, me oon ottanut sitä jo jonkin aikaa. Ja... Joo, kyllä mä kävin siellä kotona, mutta ei se vastannut ovikelloa. Ja... Niin. No, mä en tajunnutkaan käydä siellä katsomassa. Ja se on kyllä varmaan siellä. Hei, kiitti tosi. Anteeksi. Niin? Niin, et onks Iisa täällä? Tai mä soitin äitille ja se sanoi, että se saattaa olla näitten pyöriä. Oli ainakin tässä äsken. No voi vittu. Siis ihan oikeesti, mikä silloin minut vastaa? Se on koko ajan täällä näitten vitun kartingmautoja, mitä nää nyt onkaan nähty ympärillä. Se ikin vastaa mun viesteihin tai mitä. Onks me ihan hirveä ihminen vai mitä tää on? En mieti. Ehkä se on. Jaa, et sieltä näitä samanlaisia ihmisiä, joille tää kartingmaailma on mitä vittu joku utopia, en tiedä, että hyvää yötä numerokas, hyvää yötä. Ja sitten mennään naimisiin ja kirkossa sanotaan tahdon ja voi jumalauta. Ja sitten kun kilpailussa voitetaan, niin häviäjä tarjoaa baarissa koffin vai miten se menee? Hei.
Kilpailun jälkeen me juo aina karhu. Koffi maistuu meistä ihan paskalta. Tosiaan touto. Mika. Moi Aada. Moi. Niin, tuleeko just joku formulakuski vai mikä iso on? No ois se aika hienoa. Kaikkihan ne Kimi Räikkösetkin on aloittanut kartingista. Niin. Ajattele sit kun pääsis ajamaan oikeet formula. Niin, ois se ihan siistiä. Niin. Onks sul sit mitään? No lääkäriksi mä oon aina halunnut ja nyt oli kokeetkin, mutta en tiedä niin miten meni. No mut kyllä se nyt ihan fiksulle vaikutat, että No. vois olla hyvä. No vittu! Siinä si oot! Mitä sinä täällä teet? No ootis jut vissiin siellä rannalla puoli vuotta tai jotain, muistatko? Ei vittu, minä unohdin. Unohditko? Siis ei kun tiedätkö, kun me laittaa tuota autoa, niin en mä nyt muista siinä mitään. Niin ne asiat unohtuu meiltä utopiassa. No nyt me kyllä lähdetään tuonne rannalle eikä olla täällä utopiassa enää kauempaa. Nyt lähdetään. Onko se Mikael just millainen tyyppi? Siis kuka? No siis se tyyppi sieltä kartingradalta. Että onko se niinku ihan ok jantteri? En mä oo ajatellut. Siis, en mä tiedä. Kai se on ihan ok. Jos kartingrata ei ole sinulle utopia, niin ehkä sinun pitää näyttää minulle, onko sen ulkopuolella muka jotain hienoa, vaikka tuskin on. Ei se laittaako se sinulle No tolleen? joo, laitto. Se pyysi heti Facebook-kaveriksi, kun me nähtiin. Ja nyt se Ai, laittaa pyys? tämän viestiä. Joo. Oikeesti. Laittaa aika tiuhaa tahtia tätä viestiä. Aiot se vastata sille jotain? No joo, kyllä minä ajattelin. Jotain näsäviisasta jotain. No en minä anna tämmöstä karting-tyyppiä hypätä minun silmille. Kyllä sinä sen tiedät. Niin, kyllä mä tiedän. Nyt se pyysi mut leffaan. Vois ihan läpäällä oikeesti suostua. Onko se nyt... Tai aiot sen nyt oikeesti mennä? Tai mietihän nyt, ootte ihan erilaisia. Niin, mut eiks vastakohat niinku välillä täytä toisiaan tai jotain tämä? En mietiä. Pitäähän tää nyt katsoa, en mietiä. Tai siis niin. Miten se Eetu? No Eetu oli ihan perseestä, kyllä siekin tiedät sen. Tää on paljon paremman näköinen ja... En tiedä. Niin. Sä oot pitellyt tollasta. Sä et oo kertonut, että teillä on karting-radalla tollanen. Ai eiks myös sanonut? No et oo sanonut sanaakaan tosta. Et oo mitään. Nää. Katson sua silmiin, mut et näytä samalta. En tiennyt, että tää vois tuntua näin pahalta. Vaikka koittaisin vielä huuta peräs, ei se muuttais yhtään mitään, koska mä en tunne sua enää. Silti hymyillä ja leikitään vielä kavereita, mut kun erotaan me himaan paiskomaan mun kajareita. Me oltiin juuri kerran, nyt vain pelkkä molli. Jos me oltais numeroita, niin me oltais enää nolli. En oo katkera enkä edes vihanen, mä oon vaan vitun väsynyt kun meitä vielä kelailee. Kasvettiin ekaks yhteen ja nyt sit erilleen, mut sulla on taskussas pala mun sydämestä edelleen. En mä tiedä ees et mitä me tehtiin väärin. Säädinkö mä liikaa vai ja luotaan isut hääriin. Ei jaksa enää esittää yhtään mitään, mut kun luovuttaa en osaa, koitan susta vielä kiippitää. Mä ootan viel, sä ootat viel. Mä koitan viel, sä koitat viel. Me veteen upotaan, mä tahdon meidät pelastaa. Mut tote katoaa ja kaikki hajoaa. Koenaan niitä rengasrikkoja, jotka tekee meistä ihmisinä ikkoja. Mä koitan olla onnellinen puolestas, vaikka en oo enää se, joka kantaa puolet sun huolistas. Nyt mun paikalla on joku ihan muu. Voi helvetti huuda, miksei tästä mitä tuu. Ei kirosalla tauta, vaikka kuinka niitä latelen. Taas illalla itkeen, kun sängyssä palelen. Eikä vanhat valokuvat muutu todeksi, vaikka tuijottanut oon mä niitä aivan liian monesti. Painan rintaa vasten kuva meistä viime kesältä. Voi Jeesus, kuinka tuntuukaan hetkeni hyvältä. Mut me ollaan täällä vaan kohtalon omia. Se saa mitä tahtoo ja me ollaan vaan ovia, joita joku avaa, joita joku toinen sulkee. Tää on vain elämää ja kaitan täytyy näin kulkee. Aina
Ai niin, kiitti muuta tästä. Ei mitään. Täällä on aika kylmä. Mä teen yhden paikan. Tuu. Come on! Moikka! Seinät kaatu päälle heti alkajaisiksi. No se kyllä ihan vituus päähän. Mitä sä teet tää? Käyt siis useinkin juomassa? En minä itse asiassa ole hirveän usein käynyt, kun jotenkin hirveästi kaikkea muutakin elämässä, niin en oo kauheasti kerännyt käymään. Oon minä pari kertaa baarissa käynyt vetää perseet, mutta... Eihän siinä, jos on muutenkin. Pitäis varmaan mennä kohta kotiin. Varmaan. Onko sulla pitkä matka? Ajattelen, että bussit rupee kulkemaan. Hei, mut se voi tulla ihan hyvin minun luo yöksi. Minä asun tosi ihan lähellä Iskän kämpässä. Missä Iskästä? No se on Hollannissa. Soittaa huiluorkesterissa. Soitat sä? En. Minä en tajua mitään soittamisesta. Ala-asteella oli semmonen huilu, kun ei vittu mene paskoisen nokkaan huilu. Mut Iska osaa soittaa, siis se soitti minulle aina nokkaa. Eikö nokkaa kun vittu Mozarttia, kun mä olin pieni. Ja se oli iso. Tai niin. Toiset soittaa, toiset kirjoittaa, toiset ajaa ja toiset juo. Toiset yrittää selvitä. Tästä humalasit siitä. Jing hose. Saaks tulla? Tuu vaan. No oppas siihen hehkeen. Joo, meni vähän ilta pitkäksi eilen. Ai jaa. Siis Liisa, minä en oikeesti ymmärrä. Tai minä ihan oikeesti ymmärrä. Niinku... Is tiiä. Tai siis... Just tuntuu, että me on sekoamassa tai jotakin. En tiiä. Näit se Mikaelin? No joo, siis me mentiin yhdessä jäätelölle. Ja siis tuntui jotenkin, että me oltais tunnettu vaikka kuinka kauan aikaa. Ja siis se tilas mangomeloni jäätelöä. Kuvittele mangomeloni jäätelöä. Oikeesti.
Siistiä. Niin, ja sitten me tehtiin sellainen juttu, että niinku kyseltiin toisillemme kysymyksiä ja kaikkea tällaista. Ja me juteltiin muun muassa siitä, että onko kyyneleet niinku vettä ja miten evoluution kautta meihin on tullut katumusta ja häpeä ja tällaista. Ja mitä niinku itsessään eniten arvostaa ja mitä niinku vihaa ja mitä pelkää ja kaikkea tällaista. Ja oikeesti jopa suostuin tähän karting-hölpötysjuttu. En tiedä miten. Mä vain sanon mun niin koskeen missään nimessä en niinku ikinä. Ja nyt psykosia totaalisesti jos suostuu. Ja se tietää lääkiksestäkin vaikka mitään. Oikeesti? Joku sen serkku on justiinsa valmistunut sieltä. Ja se tietää vaikka mitä niinku näitä tähtikuvioita ja koira niinku rotuja paremmin kuin mie. Ja just tämmönen sekoilu oikeesti niinku tappu. Me voidaan kisata jostain vaiheessa yhdessä ja kartiin. Kiva. Niinpä ja jotenkin mä oon ressannut ihan sikana näistä pääsykokeista ja kaikkea tällaista. Ja nyt ne niinku tuntuu ihan mitättömältä, kun siis okei, me pussattiinkin siinä lopuksi. Joo, siis se niinku halas minulta. No ei kun mikä niinku on? Miksi sekoilussa mitä tää juttu on? Ehkä se oot niinku ihastunut. En tiedä, tai siis niin ehkä en tiedä. Mie lähden nyt tästä häiritsessyiltä ja kiitos. Mistä? Kun sie unohit tulla sinne rannalle. Moikka! Moi. Tää on tunne, josta en saa äänen puhua. Tää on virhe, jota en saa unohdettua. Tää on rakkaus, joka on niin yksipuolista. Pilvilinnassa on surullista yksin. Iisa täällä, moi. Joo. Itse asiassa me soittelen työjutuista. Joo, siis muistan. Matiaksen vuoro. Jep. Mä vaan mietin sitä, että siis jos työ niinku voisitte sittenkin palkata Jessen. Ei siis, on ollut mukavaa ja helppoa ja kivaa, mutta miten minä tämän sanon? Tässä on nyt vaan tullut hirveästi kaikkea semmoista, mitä minä en oo oottanut. Pitäis käydä iskän luon Hollannissa ja äitikin pyysi kaupalle auttelee. Hirveä stressi vaan koko ajan päällä. Joo. En kai nyt jätä sinut hirveeseen pulaa. Siis kun minä haluaisin kyllä oikeesti jäädä, mutta se ei varmaan ymmärrä tän tilanteen. Joo. Totta kai tuun käymään, aina kun kerkeen. Joo. Nähdään. Moikka. Pilvilinnassa on surullista yksin asua. Sua en saa haluta. Moi! Miten menee? Moi! Ihan hyvin. Vähän pääkipeä. Siu lippis muuten jäi. Joo, tuli vähän kiire, niin se unohtui. Niin. No mut siellä vois tulla hakea sen vaikka nyt. Me on menossa tuolla grillille. Haluatko tulla mukaan? Voisin mä muuten, mun pitää mennä siis lääkäriin varmaan lääkäriin. Mä voin tulla vaikka parin kaverin kanssa. Niin. Siis ei me tarvitse viipyä ihan vaan pari sekuntia, me voidaan heti lähteä. Mut siis kun se lippis ei oo edes mun vaan yhden Jokisen. Niin... Ei kun siis, tulkaa vaan. Ei mulle soo mitään.
Okei. Toimiiko sun Mari? Joo, se on se laakso. Okei. Laakso. Nää. Joo, nähdään. Moi. Joo, moi. Tulkaa sisälle. Tässä. Kiitos. Niin tosiaan, tässä oli Jokinen, Ronja ja toinen Antto. Tyypit. Ja tässä oli Iisa. Niin, mietin sun kavereiden nimet. En sinun nimeä. Milli. Tai no Milla, mut ei mä kutsuta sillä nimellä edes koulussa, oli edes Milla viimeksi. Okei. Se on hyvä naispuolisuus. Ei varmasti näytä. Ei varmasti ole aito. Ei varmasti ole. Ei ole varmasti aito. On aika. Haluat vielä? Kyllä miekin haluaisin oman kämpän. Joo. Tolla siinä oli jo silloin, kun me tutustuttiin. Onko sulla murheita? Ei. Okei. Siis tosta tulee ihan mieleen se blondi, joka iski sut silloin baarissa, Antto. Muistatko? No ei kyllä tuu. Tulee ihan No ei. ilmetty! No Ai to- mitä? Ei tuo näytä yhtään sinun. On kyllä samannäköinen. Kato nyt Iisa, menee ihan punaiseksi pikkunen. No niin, kortit pöytään. Ei taaskaan mitään. Siitä pojalle. Aha. Mitä vittua? Hei, uusi peli. Nice! Uusi peli. Nyt! Hyvä Iisa! Siis mitkä nämä kortit on? Kokoomusnuoret. No itse asiassa yhdeltä Aadolta. Ei oo minun omata. Okay. Just. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Tiedätkö, kun tuo yläkerran naapuri, se on juristi, niin se valittaa imuroinnista. No ei se nyt valita tällaisen päivän hyvää synttäriä, Iisa. No, arvaa miten siinä sit kävi. Siis missä? Helsinki, me muutetaan yhteen. Siis me ollaan mietitty jotain yhtä kämppää, siis kolmiota.
ja sinne mahtuisi yksi tyyppi meidän lisäksi muuttamaan, niin mä ajattelin, että haluaisitko siihen muuttaa tai jotain, että me voitaisiin asua 300 siinä. Niin kuin ihan oikeesti. Se olisi niin täydellistä. Ja poikaystävä, mun paras kaveri samassa käytössä. Ei hitto, mä olisin iloinen. Joo, ja itse kun sulla on nyt synttäritkin. Mennään syömään jotain pizzaa tai mä voin tarjota vaikka 100 lonkkuu tai jotain ihan niinku. Kaikki on niin onnellinen, tää on ihan mahtavaa. No. Mikä sinulla on? Teekö me nyt taas jotain väärin? En oikeastaan susta enää mitään selvää. Eikö sä halua juhlia sinun synttäreet sun parhaan kaverin kanssa? Eikö se voi hetkees olla onnellinen minun puolesta? Siis mitä vittua? Siis mie oon. Siis mie oon saatanan onnellinen. Näet siihen, mie oon niin onnellinen, että minun pää vittu räjähtää! Onnesta! On se varmaan kiva, kun on tommonen kaunis ja täydellinen kroppa ja pääsys lääkikseen. Näyttää varmaan hyvältä tällaisen luuseripaskan vieressä. Niin, sitä on kasapaskaa. Vittu elämän koululainen. Silti mies sinun vieressä näytän. Ajan jollain autolla ja vittu hyvä elämä, kun toinen pelastaa ihmisenkin samaan aikaan. Et joo, minä arvostan tota sinun elettä tosi paljon, mut just nyt ei oo yhtään fiilistä mennä juomaan jotain vitun lonkeroa jonnekin vitun baariin. Mitä sä sit itket? Mitä? Sinulla tässä elämä oli niin vitun mallikkaas, niin mitä helvettiä? Voitko oikeas lähteä? Minä haluaisin nyt olla pienen hetken vaikka ihan yksin. Sinun elämä on niin vitun täydellistä, että minä en nyt jaksa katsella sitä, sori nyt vaan. Et voitko mennä? Me oikeesti nyt voi. Moro. Onneksi olit kotona. Me luultiin, että sä olit lähtenyt jonnekin. Haluttiin yllättää sit ihan kunnolla. Stalkattiin tuolta Facebookista, että sulla taitaa olla tänään synttäri. Oikeesti? Apua, kiitos. Minulla ei ole kyllä mikään juhlafiilis just nyt, mutta kiitos silti. Mut kyllä sun pitää ainakin tätä kakkua maistaa. Antto leiposta varmaan 3 tuntia. No enää nyt. Ehkä 20 minuuttia. Täällä kämpässä on kyllä ihan helvetin kuuma. Mie en usko, että työ viihytte täällä. Come on, mennään vaikka pihalle sit. No, okei, joo. Kyllä se käy. Mennään vaan. No niin, Iisa, maista se ekan. Onhan tää ihan jees. Hyi vittu! Mitä tää on? Yrität siihen myrkyttää meidät? Sillä taisi mennä se suola ja sokeri sekaisin. No, me en vissiin tajunnut. Anteeksi. Ei se haittaa. Tää on ihan mielenkiintoisen makuusta. Se näyttää sitä sen vähemmän koskemaista puolta. Tuli tikat, saatanaa.
Tuleeko sun nimi siitä, kun sä oot niin pien? Joo. Siis ala-asteella kun Jatko tykkäs musta. Ja se alkoi haukkuu Millimillaksi. Sitten se vähän jäi. Millimilla. Onks hyvä? On. Tajuu miten sä voit niinku tunaroida tossa asiassa. Missä asiassa? Suola-asiassa. Olipa suolainen juttu. No ei ollut, oli niin paskaa. Likaat mun kakkua. Siis Jatka oikeesti syö Ihan hyvä. Se on sairaan paha. Likaat minun kakkua. Jumalauta. Nyt kun emme vaan voinut itselleni minkään. Se vaan puhui ja puhui siitä Mikaelista ja se oli niin saatanan onnellinen. Ei se tiennyt, että mä oon vittu tykännyt siitä varmaan vuoden tai 2 vuotta. No mutta ei ihastumiselle voi mitään. Pitäis voida. Vittu kun minä kävin vaan huutamaan sille. En mä oo ikin huutanut kellekään tolleen. Mikä mut vaivas? Kaikki muuttuu kun vanhenee. Oot sä huomannut samaan? Ihastuu tolleen, et siinä ei mitään vitun järkeä. Mitä minä näen siinä? En vittu mitään. Ja sit yhtäkkiä vaan tajuu, että se ihminen, joka on aina ollut se kaikista tärkein, niin se ei merkkaa enää mitään. Sille ei voi kertoa salaisuuksia tai mitä muitakaan juttuja. Ei sitä kiinnosta. No mut ihmiset kasvaa erilleen. Kai se niin menee. Ei minä usko, että se sitä on. Tai siis ehkä kaikki vika on vaan miussa. Koska minä tykkään siitä jätkästä. Ei minun pitäisi tykätä siitä. Sitten kun minä unohan sen, niin eikö niin, että kaikki on ihan fine? Varmasti on. Ehkä sitä niin. Milloin sinä muutit? On tästä jo 2 vuotta, kun sanottiin heipät Hyvinkäälle. Äiti sai töitä ja meidän piti sopeutua. Meidän? Siis kuka? Tai siis ketkä? Siis mun ja Aleksun. Siis onko se sun veli? Joo. Nice.
missä Milli on? Kun siis me piti nähdä tunti sitten eikä se ole vieläkään tullut. Ai, mistä oikein piti nähdä? Siis me sovittiin, että se tulisi tänne meille, mut nyt mie en saa siihen enää yhteyttä. Ai. No, jos me tuun siellä jossain 5 minuutin päästä, niin onko se ok? Joo, tai 4. Moikka! Moikka! Tiedätkö jotain? Onks Millille sattunut jotain? Niin kuin Aleksille. Nimi ainakin luulen. Siis sille Millin veljelle? Joo. Kuka semmoista voi muistaa? No niin. Se on sairastanut pitkään. Jätkikö ollut liikkasalissa, kun se todettiin sydänvika ja menin silloin auttaa sitä. Sitten tuli kavereita. Aina kun Aleksille käy jotain, niin Ville menee samaan paikkaan. Eli voiko se olla nytkin siellä? Odotaan. Miten mä oon tajunnut mitään? Mä vaan jauhanut minun omia helvetin turhia juttuja. Ei ne oo turhia. Tai siis... Ville on helpottanut paljon, kun se on voinut siltä auttaa ja lohduttaa. Se on semmonen. Se tykkää takertua. Roni ja Jokinen kai tietysti yhtään mitään. Mun oli pakko päästä tänne. En mä ollut mitään tekemässä, kyllä sen tiedät, mutta täällä mä vaan tajun kaiken paremmin. Sillä on niin saatanasti kipuja. Se käski vaan pysyä vahvana ja päästään irti. Sulla mä kyllä jaksan saarnaa siitä, että ihmiset kasvaa erilleen, mutta itse en pysty vaan itsekään toivomaan, että Aleksi olisi jaksanut vielä jaksanut katsoa, kun mä ja äiti itketään siinä vieressä. Älä vertaa tätä siihen, Milli. Mä oon oikeesti pahoillani siitä, miten sokea mä oon ollut näiden omien murheiden keskellä. Älä nyt, mä en vaan halunnut kertoa, että säkin menis pois. En mä mene. Mut nyt Allu ei oo enää. Nyt mä oon yksin. Se ei oo enää kertomassa niissä Allun vihreissä sairaalavaatteissa mulle ja äitille. Kyllä te pärjäätte. Nyt mä oon yksin. Et oo. Et se oo ikin yksin. Enkö? Et oo. Mitä
paikka, missä minä olen oma itteni. No sit voi antaa joku jätkän pilata tuota kaikkea. Niin, mutta se on vaan niin vaikea päästä eroon kaikesta siitä kateudesta ja katkeruudesta. Ei sekään mahdollista. Vittu! Saatana! No okei, se tykkää siitä itse, mut en oo vähän. Tai niin, no ehkä vähän. Mut en tiedä. Ehkä se kuitenkin. Siihen tulit. Joo. Sitten oikein ikin vastannut siihen viestiin. Tai sitten mietin oikein, että mikä tässä meidän jutus meni oikein pieleen. Ja mietin, että minä varmaan oikeesti puhunut ihan hirveästi itsestäni. Mä oon tosi pahoillani siitä. Ei. Siis kyllä se nyt on mie, jonka tästä pitäisi pyytää anteeksi. Tai siis kun me oon ollut niin kateellinen ja en oikein tiedä mikä minun tuli. Ei pilata meitä fiilistyt oikeesti tällä. Mut sä tulet kattoo meitä Helsinkiin, eiks niin? Joo, totta kai mie tuun. Joo, siltä on aika näkynyt aikoihin. Joo, on ollut vähän kaikenlaista. Niin, mihin päin Helsinkiin työ muutittekaan? Sinne Kallioon, joo. Siinä missä meillä oli se luokkaretki juttu. Ai niin. Hei, luokkaretkistä tuli muuten mieleen. Tää on vähän kämmäinen, mut siitä lääkärille. Ei vitsi, vähän hyvä! Tai siis kyllä lääkäritkin ryyppää. Tai mä kuullut, että siellä fuksesbileissä laittaa etanolia suoneen. Mitä? No joo, oikeesti. Tällä sitten alkuun. Ei vitsi. 2012, siitäkin on ihan hirveä pitkä aika. Muistatko Semisekko? No muista, mutta ihan vitsi kännissä. Kuka huolti vaan Semisekko Kallio? En tiedä, vitsi nolo. Pitäisikö me korkata tänne? Joo, korkataan. Joo. Niin, naisihmisiä on kohtuullisen nakkilepäillä ja mennään sen mukana. Teekö miksi? Ilmassa näyttää 8 minuuttia, todennäköisesti ihan seitsemän. Niin. Paljon nyt siellä? 100? Tää. Omaistuneet tuli. Aina. Ei vittu, että tämä menee vaan. Onks sun ihan pakko lähteä jo nyt? Joo, nyt ootetaan. Ai ketkä? Siis kaverit. Okei. No. Hei Miksu! Isa lähes. Joksi lähet? Joo. No, kai me nähdään karttiradalla. Ehkä me nähdään. Moikka. Moi moi. Älä siellä syö kaikkia pullia oikeesti. Niitä on ihan hirveen vähän tuolla. Eihän mies syö. No, oliks kauheeta? No, itse asiassa yllättävän ok. Ai joo. Merkkas varmasti Aadalta tosi paljon, että menit. No niin. Noniin, joko mennä? Joo.
Katsotaan, mennäänkö sillä? Okei. Joo, joo. Iisa, pitkästä aikaa. Joo. Minä en jotenkin osannut tulla tänne. Onks teidän työt onnistunut? Onhan ne. Mut kyllä sekin voisit tulla takas. Ehkä minä tuun. Ai niin. Tässä minun ystävät. Siis tää on ihan kauheeta. Minulla tulee ramppikuume. Minä oon ajanut pari kuukauteen. Voin mäkin ajaa ekana, jos sä et uskalla. Mä ajoin tollaista joskus eskarista. Tuo on ihan tissien läpsyttely koko homma. Mistäs tää kyynärpään arpi olikaan tullut? Come on, näytä niille. Okei. Mie en tiedä miten mie tän sanoisin, kun minulle kaikki tämmönen on vähän vierasta. Mut mie sanon sen silti. Toisiin vertaaminen vaan tappaa siut sisältä. Et sie oo niinku vaik Aada, eikä siut tarvikkaa olla. Äläkä pelkää sitä aikaa niin paljon. Aika muuttaa siuta ja ihmisiä siun ympärillä. Ja niin pitää ollakin. Mut muistoja se ei kuitenkaan vie. Pysy sen ajan kyydissä, vaikka vähän hirvittäisikin. Pysythän siellä autonkin kyyvissä. Mä katson taivaan kannen loistavaa kuuta. Avaruuden kaiku kysyy, onko mulla mitä muuta kun takatasku täynnä liian suuri haaveita, jotka tuntuu olevan mua piinaavia aaveita. Ne pakottaa mut tietty suuntaan menemään, vaikka ne edes tiedä, onko musta tähän elämää tai tarpeeksi tekemään. Silloin kun kysytään, tahtoisi voimaa, joka sais mut vahvan pysymään. Välillä tuntuu, et mun luovus täysin tukahtuu, kun päätä hakkaan seinä, muuta tärkeät jutut unohtuu. Kun tuulet muutoksen elämään nyt puhaltaa, mun on pakko oppii enemmän rakastaa, kovemmin haastamaan, kaikkeni antamaan, läpi joka myrsky pilven itseni kantamaan. Mua pelottaa, et aika meidät erottaa, mut rohkeuden sanottuu mä sydämeni No en mieti, että terottaa. siis... Se toka... Kala. Moikka! Onks tää Aadan äiti? Vittu ei mun äiti. Löytyykö sitä? No ei löydy. Me laitettu koko viikko. Vittu! Eikä oo! Satana! Löytyykö sitä? No ei löydy. Vittu. En mieti. Oliks nähty tälleen tai jossain? Ja telkkarissa sanottiin, että jatkuu vaan. No ei se näyttänyt taas siukkuru. Tiedätkö, mä voin pitää tyhjää käydä. Täys kalja sammuu. No missä tyhjä? Oliks siellä Niitä on aika epäräistä, että jokin on saanut täyskalja käyttöön. Missä se yksi on, mitä oli juotu? Mun pakko tehdä semmonen juttu. Älä kuorsaa. Mitä siellä tehdään? Niinpä. Nyt sulla tehty. Millimilla.
ihan loistava kohtaus. Niin, pitäis voida. Ei se nyt voi vaan tälleen mennä. Tuu itikat. Ei helvetti. Se on hyvä. Eppu, sä oot niin paha. Muistatko? No ei kyllä tuu. Tulee ihan... No ei. Ihan ilmetty! No, Ai mitä? Ei tuo näytä yhtään sinun. Se on mies. Näyttää. Ei. Se on mies. Lopeta! Ei sinne, ei sinne! Vitti pattipa. Mut tänne suoraan! Ai saatana, minä on hieno. Tässä tuotannossa arvostetaan näyttelijöitä. Ja ohjaajaa! Joo, se on. Nyt ohjaaja on taas onnellinen. Ja sieltä tullaan nyt poinas maaliin! Ala syömään! Mars, Mars! Hei, mikrofoni puuttuu! Pysähy! Älä syö sitä! Eikö se oo siinä se Hyvä on. Siinä se jöpöttää. Eppu, please. Eppu, please. No niin. Hei, tää on hirveän turvallinen. No onhan. Tuu siellä sinne vaan hömpöillä. No vittu. Tuu siellä minun Korpat riittää syö. tähän. Hei, sano sit kun sä kuvaat. No kuvaan joo.